I never knew it was finished. Oh my god, this song is really, really popular, guys. Hi guys, thank you for stopping by and welcome to my channel. This is Rhea Rhea. Today we are going to be checking out some amazing Finland content and we should dive into the reaction of today. Kautta, mikä I löytyy could tuosta not get the kuvauksesta. English Mutta ei mitään, subtitles, mennään videon pariin. sorry guys. Oi, sä jätkän oma kultaa. Oi, sulle Jäi äiti itkemään. Mä vielä kuolevan sikaan. Ja sä That's so nice. alkaa polttaa. Laulaa niin saat lentää. Muistan jäätelö kesää. arvotonta kissan kultaa minä sain. Sen tiedän nyt mä vain. Kuka mikä saunassa veteli ja ketä niitä Kuka mikä saunassa 1975. saapuu Charlie. Ja keskiyön aikaan mä vihdoin koin sen. Vaarella virran on vesi. Katson autiota Is that like another song? ajatuksen. Rasputin rakastaja Rasputin. Oh my god! I know this song. I never knew it was finished. Oh my god, this song is really, really popular, guys. It's very, very popular. I know this song. I've heard this song on TikTok, on Instagram, on different platforms. It's a very popular sound. Ra ra must be feel I don't know what they're saying, but I love this song. Wow, it's finished. Kuin paholainen. Kalajoen hiekat, Wow. moi kun onnistuin. Silmäni mä auki saan ja sinut siinä näen mä ihan lähelläin. Ooh. Vain elämää, ei sen enempää. On kaikki tää, koita ymmärrä. Katson taaksepäin ja kiskot sinne jää. Puna jyskyttää. Moi moi päin, huusitain. Muille kättä seilautain. Tuskin 5 saunaan ja 6 putkaan, se on sellainen työ. 15 kesää mä häntä himosin ja sitten nähtiin kääntymässä. Käyn ahon laitaa, minä ilman paitaa, ei estä kukaan. Italla autostrada. on voimissain. Hei hei. Marilyn, milloin riisut jumperin? Mä sulle laulan neiti kesäheinää. Oh my, no Seppo man. teki kepposen ja käy tam-tam. Juankoski here I come. Mistä tullut on, tiedä en. Jos saisin kuulla mitä tein, mä kanssa tyttöjen ilmoin. Sä mitä kuuluu Marja-Leena. Oh, this band. I'm very, very good at it. Very, very good. Auringon silta sä teet myöhäisen illan. Aina rekusin ja lemusin ja rahaa vippasin. Äidin pikkupoika menee muille maille. Äidin pikkupoika jäänyt lämpöön. Haistakaa paska koko valtiovalta. Ette osaa muut. Hei, hän syntynyt on vauhtikallossaan. Hei, hei, hei. Tahdon sulle olla hyvin hellä. Oisit mulle kun sininen on taivas, siniset on silmänsä sen. Ei oo, ei tuu, ei tipu lämpö, enkä sano Oi kuinka kaunis on tuo nainen. Kuka hän on ja missä? Oltiin Bonnie ja Clyde sekä Jekyll ja Hyde. Ja me rehvasteltiin nämä ensin näin. Vain meren sininen. Minne kulkisin, nyt tiedä en. Singiskaan, kaikkien naapurikansa. Tahdon rakastella sinua. Ajetaan me takkenilla. Melutani Sing one syljessä. again. Really Mä talking laulan to silloin Irlandaa. Mä laulan darlan Irlandaa. En ilosta itke, en surusta itke, jos itke
stop playing this, please. Joulumaa on muutakin kuin tunturi ja lunta. R-A-K-A-S, kultasen, mä sanoin niin ja selväks tein. Ja vesi oli mustaa, äiti kulki mustissaan. Oi, jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman. So guys, we've come to the end of this reaction, and the band that topped this list I took note of as Bingo and Livy and the Livies. So Finnish song, one thing I noticed, I said this in my last video, I'm going to say it again. They're very, very calm. They have rock sound, but the rock sound are like very soothing and calm. And I love that. I love that. All the playlists, all this compilation that are so calm, so soothing, just it just make you feel some kind of way. You just want to like rest, just breathe in and out and enjoy the good music. So guys, we've come to the end of this reaction once again. See you on my next video. Do it to subscribe. Bye for now. Thank you for watching.